ihan perseestä. Ja sitten mulla närhätti siitä, että miten mä en oo positiivinen, niin ihan niin oikeesti, että joo. Mut joo, se meni nyt nurin, että kun mun piti olla viikko hermostumat tässä vuodessa, niin se meni nyt nurin. Saanko vappu taas kiinnittää sunnuntaina? Sitä aika pikkaisarilla älä teemään, vai mitä se kysyy? Niin. Me ollaan juteltu tästä 1 000 000 kertaa teidän kanssa. Ja joka kerta te teette mulle saman kuin mä tunnen. Ja kyllä mä sen varmaan huomaan joskus, mutta jollain ajan läpi. Että olette varmaan täällä Marianne lähdellä. Ai Marianne, ihanaa, kun sä joit tästä meidän suorat lähetykset yhden kuohrilasin, niin paljon tähän käynnissä ja kikatitko 19-vuotiaat kuuluu. Ja oi että kun sulla oli niin ihana flirttihuulet, niin hei jatka samaan malliin, niin että hei Teronkaan vähän niin kuin sit mitä mä oon tuonut teille, tai mitään. No, se johtuu ihan siitä, että miksi tää talossa ja ketään ihmistä oikeesti, kenenkaan me vois edes olla. Mitä sä laitat tänne saatana vähemmistöedustajille, niillä on saatana ihmistä, kenenkaan ne voi olla täällä.